Eli eskortin tulevat päivitykset. Iipin päivit. Winston on tasapäin mennyt venttiilin koloon. Winston. Virtasen Mauri hiotut nokat jyrkillä nostoilla. Ei voi olla voittanut. Väitä, lähdetäänkö viikolla. Sitten Karpiolan vetoarit ja... RS-pyöristä suora kytketä tehokkaamalla lukua. Etpä. Laitetaanko Pekasiin tunnus? Otetaan vielä tunnelmaa, kun vaan se meidän kytönuotiosta. Se on uppi.